pientä muutosta tullut taas. Nyt on tanko musta ja tässä on tommonen huopa keskellä, niin mukavan tuntun. Ei oo niin metallisen näköinen enää. Ja tosiaan se kontti vähän tahtoi heilua. Tänne tuli pientä muutosta. Nurkat on täällä nyt täynnä multibondia. En tiedä näkyykö tässä mitenkään, mutta... Antu vähän tää pelti periksi. Ei anna enää, kun nyt on tavaraa sisällä. Toivottavasti nyt toimisi vähän paremmin. Semmosta nyt vaihteeksi. Tämähän tästä nyt voi sitten seuraavaksi pettää. Se pikkasen joustaa. Mutta saa nyt nähdä. No tosiaan piti tää nyt olla. Niin tosiaan vielä yksi juttu. Tää tiivisto oli mennyt vähän huonoksi, niin tein tää multibondilla samalla. Nyt on paljon parempi. Paljon tiiviimman tuntunenkin nyt. Tai kuostaa heti erilaista, kun tänkin lyö kiinni. Tuskin ainakaan haittaa oli. Tosiaan tässä on kumit alla, niin ei tuu jälkiä tohon maalipintaan. Ainakaan niin paljon. Ne antaa kumminkin vähän pelivaraa tohon tai liikevaraani. Ettei vaan repettää pelti tästä. Kohta vielä joustaa, mutta toivottavasti ei ihan niin paljon kummiskaan. Kokeillaan taas samaa biisiä, niin näkee vähän, että onko mitään eroa viime kertaa. Centipede.
nythän se vaikutti jo hyvältä.